Uusia ihmisiä ei saa tuoda kotiin. Jos me aiotaan molemmat tässä asua, niin pitäähän meidän laatia jonkinlaiset säännöt tästä yhteisolemisesta tässä. Suhde kun päättyy, niin vähän pitää lentää sirpaleita ja verta roiskua. Mun sängyssä ei olekaan vuosiin tehty sitä, mitä mies ja nainen ovat toisilleen tehneet. Yläkerran makuuhuone jää tuulalle. Mä muutan alakerran työhuoneeseen. Kunnon poikamies ei laita tollasia alushousuja baariin. Tarttisin naisen. Miten sä kehtaat? Mä lähden mihinkään. Lähden itse helvettiin täällä. Ei mä kotoni lähtisi. Tänne tulee tänään yksi mies illalliselle. Kato, mimmi on. Puhani, eikö me sovittu, että sä et oo täällä tänään, kun mun uusi mies on täällä? No, mites teillä on täällä eroaminen sujunut? Kuolema teidät erottaa.